kun alettiin suunnittelemaan tätä keskustelua, niin lähdettiin liikkeelle kansainvälisistä vieraista ja tavallaan kunnianhimoisesti lähdettiin tavoittelemaan tämän hetken globaalin tason kriittisen journalismin kärkihahmoja. Michael Moore ilmoitti, että hän ei pääse paikalle, myöskään Naomi Klein, joka kyllä olisi, jos oltaisiin vuoden kuluttua järjestetty juhlat, niin hän olisi ollut vapaa, mutta hänellä on 1,5 vuoden kalenteri täynnä. Mutta me saatiin kolmanneksi kovin nimi mielestäni tällä alalla. Eli meillä on suuri kunnia tänään keskustella kriittisen journalistin, dokumentaristin, tutkijan Gavin MacFadyenin kanssa. Gavin MacFadyenillä on 10 vuosien ura, tosiaan dokumenttielokuvaohjaajana, tuottajana, käsikirjoittajana. Hän on tehnyt töitä BBC:lle ja ihan keskeisille suurille mediayhtiöille myös. Viimeiset vuodet Gavin on johtanut Lontoossa sijaitsevaa tutkivan journalismin keskusta, joka on tämmöinen voittoa tavoittelematon organisaatio tämmöisen kriittisen tutkivan journalismin tukemiseksi. Ja Gavinin kanssa Gavin puhuu englantia. Meillä on tässä myöskin tulkki, joka kääntää puhutun suomeksi. Kysymyksiä voi esittää suomeksi tai englanniksi. Ja mennään tämmöisellä monikielisellä meiningillä. Mutta pidemmittä puheitta päästetään Gavin MacFadyen ääneen. Aluksi ajattelin kysyä Gavinilta vähän hänen taustastaan. Mä luulen, että täällä kovinkaan moni ei miestä ehkä tunne. Olette ehkä törmänneet hänen tuotantoonsa jossain vaiheessa. Mutta hän ei nyt ehkä ihan ole kaikille tunnettu ja hänellä on tosiaan mittava ja laaja ura, niin ajattelin kysyä aluksi vähän hänen taustoistaan. So, Gavin, welcome to here in Jyväskylä. Let me ask you first, is this the first time that you are here in Finland, or have you visited Finland earlier? Sadly not, this is the first time. But also I'm very grateful to be here. This is an amazing experience for me, so I'm really pleased. And thank you very much for inviting me. Ikävä kyllä, tämä on ensimmäinen visittini Suomeen, mutta olen hyvin iloinen ollessani täällä ja kiitos kutsusta. So, you have a long career and a lot of things that you have done and things that you are involved in these days. Can you tell us a bit about your background and why are you sitting here today? Good question. I think I started as a sound recordist in British television for the BBC and became, in the riots in America, a full producer for them because they didn't have anybody who was sober enough to run the program when I was there. It was also true then that we were recruited. I was the only American in the BBC. As a result, the right wing in the BBC hated foreigners, so they hated me, and that gave me my position. I decided at that point that I didn't like them either, and politically, and so we had a much better life as a result of their hatred. But I was then recruited out. I was very lucky because I was recruited out to an investigative program because I knew about trade unions, and they wanted to have somebody who knew about trade unions. So I was a member of the Teamsters Union in America. I was a truck driver in America. And so I was invited to go to this other program, which was the biggest program in Europe on investigations. It was called World in Action. And it was called many names. It was the red slot, the trot slot. They called it everything they could, but it had a huge audience. And Thatcher killed it in '81, but I was there about 12 years. And in that period I covered 4 wars as a war correspondent and was in prison 3 times doing investigations into child labor and political oppression in
Salazar's Portugal, and I'm not giving you any time, I'm sorry. Thank you, I was kind of afraid to bust in. Lyhyesti, että hänen uransa alkoi BBC:llä äänittäjänä, joka muun muassa päätyi takavuosien mellakoit kuvaamaan, koska omien sanojensa mukaan hän oli ainoa tarpeeksi selväpäinen, jonka ohjaat pystäytyivät käsinsä. Ja hänen uransa alussa BBC:n oikeistolainen johto inhosi häntä muun muassa siitä ulkomaalaisuuden synnin takia, mutta ei se mitään, koska tunne oli molemminpuolinen ja hänet värvättiin World in Action tutkivaan ohjelmaan. And this was a program that had 14.5 million viewers every Monday night, and was probably the biggest investigative program at that time in Europe. Tämä oli todennäköisesti sen ajan Euroopan suurin tutkivan journalistin ohjelma, joka ikinen maanantai 14,5 katsojaa. So such training that I had as a journalist was there. No, but the training that I received as a journalist was there because they had a very good technique. And the technique was that every producer in this television channel would show you their worst films. And so we would then analyze why they were so bad. And that was the education that we got over the first year, and I stayed there 10, 12 years. I may have mentioned before, I think that I covered a lot of wars for World in Action, some of them clandestinely, some of them openly, and I was arrested quite a few times and was imprisoned in three places. Thankfully not for long. World in Actionilla ollessaan hän muun muassa raportoi useammasta sodasta, mukaan lukien pinnan alla käytyjä, ei niinkään julkisia konflikteja, ja hänet myös pidätettiin useampaan otteeseen, mutta onneksi ei kovin moneen kertaan. Ja hän myös viittaa World in Actionin olleen, missä hän sai parhaan koulutuksensa journalismiin, ennen kaikkea joutuessaan katsomaan pahimpia mahdollisia filmejä saadessaan enemmän kuin sielu sietää tilaisuuksia analysoida, mikä tekee niistä niin huonoja. But at that time, we were very influenced by a German journalist, Günter Wallraff. And Wallraff, the word in Swedish, of course, to investigate somebody is to Wallraff them. So we decided we should use this method also, and we became different people. I became a clothing salesman from Indiana to get access into clothing factories in China and in Hong Kong. And I played a priest also in another incarnation. Oppiaan saksalainen journalisti Günter Wallraffelta, joka oli tarpeeksi vaikutusvaltainen, että at least in Sweden his name became a byword. Yeah. Tai ainakin Ruotsissa Wallraff tuli varsinainen termi. Ja hän muun muassa näiden tutkimusten ohessa teeskenteli vaatekauppiasta Indianasta, toisella kerralla pappia, pelaten monia rooleja tutkivan journalismin ohessa. So this was a very free period in British television. The entire program was considered a left-wing program, and we had this very big audience of 14.5 million. But Thatcher was elected for the first time in '81, and that began to change immediately the political temperature in which we worked. Suddenly, there were programs we were asked not to make. Suddenly, they were said to us, "You better be a little careful what you say," and the chilling effect was big. Alkuun koko ohjelmaa pidettiin avoimesti vasemmistolaisena, joten heillä oli hyvin vapaat kädet tehdä tutkivaa journalismia. Mutta Margaret Thatcherin noustessa valtaan asiat alkoi muuttua. Ylempää tuli käskyjä, että jotain ohjelmia pitäisi tehdä, jostain asioista pitäisi vaieta. Tämä vapaa journalismin hyytyminen alkoi välittömästi. So many reporters and journalists and producers went abroad. I went to the United States and I worked in Central America in the Central American Wars through the 80s and early 90s, and I was involved for a year with the Nicaraguan Revolution as a journalist and also as an actor in bad movies. Ja tämä ajoi moni journalisteja ulkomaille. Herra MacFadyen suuntasi Amerikkaan, ennen kaikkea Keski-Amerikkaan, missä hän yhtä lailla raportoi sodista muun muassa Nicaraguassa ja myös näytteli huonoissa elokuvissa. But having said that, the situation in Britain was equaled in America, where before there had been a small amount of independent journalism, suddenly there was almost nothing.
with Reagan elected, with Thatcher, the situation became very difficult for independent journalism. And the result of that was that alternative press, alternative television, alternative radio began to start. And I was involved to some degree with all of that. Mutta samoihin aikoihin, kun Thatcher äänestettiin valtaan Englannissa, myös Amerikassa samanlainen muutos alkoi Reaganin valtaan nousun myötä. Ja tämä johti vaihtoehtoisen radion ja journalismin ja lehdistön nousuun, jossa hän oli mukana alusta lähtien. So I was then surprisingly invited back to Britain to make an investigation into Anglo-American De Beers, the diamond company and the mining company in South Africa, which it was just now possible, because I was a banned person from South Africa, it was now possible for me to go back. This is in '91. And so we made the investigation then, which was the biggest libel investigation in modern British media history, I'm afraid. Something like that. Ja vuonna 1991 hän sai tilaisuuden tehdä modernin Britannian median historiaa. Kaikesta hänen aiemmin leimautumisesta huolimatta juuri herra MacFadyen kutsuttiin raportoimaan De Beers timanttiyhtiön skandaalia. Hän palasi takaisin Englantiin ja vuonna 1991 pitkäaikainen kielto hänellä olla astumatta jalallaan Etelä-Afrikkaan nostettiin juuri silloin, joten tämä antoi hänelle mahdollisuuden aloittaa tutkimukset. So the fight that we had with this company was serious and lasted 2 years. The litigation was £2.5 million, and the BBC was very keen, who were the producers, they were very keen to give up. They didn't want to fight. It was too expensive. So we had to raise money independently to fight them, and we refused to collapse. Tästä alkanut oikeustaistelut kestivät 2 vuotta, niiden hinta paisui yli 2,5 miljoonaan, ja BBC halusi heittää pyyhkeen kehään, joten herra MacFadyen ja kollegat yrittivät nostaa rahaa muista lähteistä, koska he kieltäytyivät antautumasta, kieltäytyivät luovuttamasta. I mean, one of the curious features of British journalism is that they use a weapon against you which is simply libel. They claim that you lied about everything, and therefore you have to go to court to prove that you didn't lie. This is immensely expensive. I mean, it costs £13,500 an hour to go to court to defend yourself against these people. And there are special firms, law firms, that deal only with these threats and against journalists. So otherwise, if you fail, you lose your house, you lose your car, usually your marriage as well. You lose everything if you haven't prepared carefully. Brittiläisen journalismin omituisia puolia on suurimpia aseita, joita journalistin vastaan voidaan käyttää, on oikeussyytteet. Voidaan haastaa oikeuteen ja syyttää, että olette valehdelleet, ja se on journalistin todistettavaa, että eihän näin ollut. Ja tämän hinta voi paisua 13 000 tunnissa, mikä helposti johtaa siihen, että moni journalisti menettää työnsä, talonsa, avioliittonsa. Ja on kokonaisia lakifirmoja, jotka erikoistuvat tällaisiin oikeustaisteluihin.